Kiitoksia ja kiva, että pääsin tänne kertomaan teille nyt sitten tätä lapsiystävällinen maakuntastrategian näkökulmaa tähän asiaan. Ja tämä ei ihan ole helppo tehtävä, koska eihän meillä ole niitä uusia maakuntia eikä meillä ole mitään sellaista uuden maakunnan olemassa olevaa maakuntastrategiaa. Toki meillä on liittojen tekemiä strategioita, mutta nehän ei ole nyt samanlaisia kuin mitä sitten tämä uuden maakunnan maakuntastrategia on. Eli mä oon tosiaan Raija Harjukivinen ja hankepäällikkönä Keski-Suomessa ja meillä on nämä 4 osakokonaisuutta ja meillä tässä toimintakulttuurin muutososiossa ei ole omaa koordinaattoria, niin mä sitten siinä hankepäällikön työn ohessa teen tätä kulttuurimuutosasiaa myös ja sitten meillä on myös Haukkalan säätiö ollut tässä keskeisesti mukana. Jos me mietitään, että mitä niissä strategia-asiakirjoissa noin niin kuin yleensä ottaen lukee, puhutaanpa sitten kuntastrategiasta tai jonkun liiton strategiasta, niin nehän on tämän tyyppisiä asioita kuin vetovoimaisuus, elinvoimaisuus, hyvinvointi, talous, työllisyys, koulutus, tämän tyyppisiä asioita. Siellä voisi aivan hyvin lukea myös lapsiystävällisyys ja varmaan monen kunnan strategiassa näin lukeekin jo. Mä vähän kaivoin, että mihinkäs tämä perustuu nyt sitten tämä maakuntastrategian tekeminen ja tähän liittyy siihen, että meillä on lakiluonnos olemassa tästä maakuntalaista ja sitten meiltä löytyy myös laki sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisestä ja sieltä nuo tietyt pykälät ja laitoin tuohon materiaaliin nyt sitten linkit, että jos haluatte mennä katsomaan vähän, että mitä siellä oikeastaan sitten sanotaan, että minkälaisia tehtäviä vastuita siellä sitten on tähän maakuntastrategiaan, mitä sen pitäisi sisältää. Mutta tuossa ihan keskeisiä asioita nuo 2 alinta pallukkaa. Eli siellä lukee näin, että maakunnan strategian tulee perustua arvioon maakunnan nykytilanteesta sekä tulevista toimintaympäristön muutoksista ja niiden vaikutuksista maakunnan tehtävien toteuttamiseen. Tämä on aika iso tehtävä ja vaatii kyllä sellaista vahvaa tietoperustaa ja sitä selvittelyä, nyt jos mietitään lasten ja nuorten ja perheiden asioita, että mikä se on se heidän hyvinvoinnin tila ja miten se näyttäytyy siellä maakunnan eri osissa ja mitkä asiat sieltä nousee. Ja sitten siellä pitää määritellä myös tämä toteutumisen arviointi ja seuranta. Eli pitää pystyä miettimään, että millä tavalla mitataan, minkälaisia indikaattoreita käytetään. Ja nyt jos ajatellaan taas lasten oikeuksia, niin täytyy tietenkin olla sellaiset indikaattorit, jotka mittaa sitä lasten hyvinvointia. Ja tämä on tärkeä tämä viimeinen pallukka. Eli täällä sanotaan, että maakuntastrategian ottamisesta huomioon maakunnan talousarvion ja suunnitelman laatimisessa. Ja totta kai, jos meillä maakuntastrategiaa jotain kirjataan, niin silloin sen pitää löytyä myös sieltä talouspuolelta. Eli niiden täytyy olla 1:1. Eli siinäkin mielessä se on tärkeää, että nyt tässä vaiheessa sinne maakuntastrategiaan saadaan niitä asioita kirjattua, koska silloin voidaan olettaa, että sitä myös resurssoidaan sitä asiaa. Eli saadaan tehtyä niitä asioita. Ja myös sitten totta kai tavoitteiden, joita tällä maakuntastrategiassa on, niin täytyy olla linjassa tämän sekä talouspuolen kanssa, että sitten myös ne muut asiakirjat, joita maakunta suunnittelee, minkälaisia muita tarkempia palvelustrategiaa tai järjestämissuunnitelmaa ja niin päin pois. Niin jos maakuntastrategiassa on linjattu jotain, niin niidenkin pitää olla 1:1. No 2019 vuosi on kyllä todella kriittinen vuosi. Maakuntavaltuustot aloittaa silloin työskentelynsä ja siellä myös päätetään sitten tämä maakuntastrategia, mitä se tulee sisältämään, mitä kirjauksia sinne jää. Ja sitten sinne jää myös totta kai päätöksenteko tästä talousarviosta vuodelle 2020. Päätetään sote-järjestämisestä ja valinnanvapauden toteuttamisesta.
Ja nyt tietenkin tässä jää miettimään, että meillä on tämä LAPE-ohjelma kausi 2018 vuoden loppu ja itse asiassa kaikki kriittiset päätökset tehdään vuonna 2019, niin toki nyt tänä vuonna niitä pystyy valmistelemaan, olemaan yhteyksissä kansanedustajiin, niihin tuleviin kenties maakuntavaltuustoon tuleviin henkilöihin ja näitä asioita heidän kanssaan käymään läpi. Mutta kyllä me tarvittaisiin vielä jotain tukea sinne 2019 vuoteenkin, että nämä oikeasti nämä asiat kiinnittyy, mistä tänäänkin ollaan puhuttu, osallisuudesta, oikeusturva-asioista, niiden pitää kiinnittyä jonnekin, ja se kiinnityspiste on siellä maakuntastrategiassa. No, hirveän paljon on erilaisia asioita, joita pitäisi saada, ja joita pitäisi niin kuin hoitaa, ja muistaa niin kuin ottaa huomioon, niin tämä yksi nousee, eilen on noussut ja se nousee aina, että tämä fokus pitäisi pitää siellä lapsessa. Eli mikä on se lapsen tarve? Ei niinkään se, että kuka sen tuottaa tai kenen vastuulle se kuuluu, vaan että silloin kun suunnitellaan asioita, niin ne pitäisi lähteä sieltä lapsesta tai nuoresta tai perheestä. Ja nostan tähän myös tämän jälkikäteisen ja ennakollisen oikeusturvan, koska maakuntastrategiassa pitäisi muistaa suunnitella myös nämä asiat. Eli millä tavalla me tiedotetaan näistä lapsen oikeuksista, millä tavalla, kuka siitä vastaa, minkälainen, onko meillä joku kouluttamiskehittämisyksikkö tai mikä se on se väline, mitenkä tämä oikeasti käytännössä tehdään, kuka siitä ottaa vastuun. Maakunta tietenkin ottaa, mutta jos ei sitä lue missään, niin se jää vähän niin kuin ilmaan. Ja sama juttu on näiden osallisuuteen liittyvien asioiden kanssa. Että jos me ei niin kuin ymmärretä sitä, että meillä täytyy olla osaamista osallistamiseen, osaamista eri ikäisten lasten osallistamiseen, osaamista niistä työmenetelmistä, välineistä, millä heitä osallistetaan. Ja meillä ei ole päätetty, että kuka tätä hoitaa, kuka vastaa siitä, että meillä arjessa työntekijät osaa osallistaa. Niin sekin täytyy tässä maakuntastrategiassa jotenkin olla. Sitten tämä kysymys, että mitä tietoa meillä on jo olemassa ja kuinka sitä hallitaan. Meillä on maakunnasta tulevaa tietoa, ihan tärkeitä asioita, jotka liittyy sen tietyn maakunnan päätösten tekoon, mutta sitten meillä löytyy kansallista tietoa. Ja löytyy sitten niitä kuntatasonkin tietoa ja sitä, mitä tehdään sitten taas esimerkiksi sivistyspuolella, jota maakunta ja kunnat niin kuin hoitaa erikseen, että mitenkä tämä ketju kulkee siinä tiedon hallinnassa, niin maakunnan pitäisi myös tämä miettiä. Sitten ja henkilöstöasioita. Että millä tavalla henkilöstössä on nämä lapsiystävälliset työmenetelmät ja lapsiystävällisyys otettu huomioon. No sitten mietin vielä, että no mitäs niitä niin kuin semmoisia rakenteellisia osia yleensä maakuntastrategiassa on. Ja visio, arvot on yleensä ne, mistä lähdetään liikenteeseen. Ja kyllähän siis lapsiystävällinen toimintakulttuuri nimenomaan perustuu niin kuin arvoihin. Eli kyllä sinne se jotenkin täytyisi saada syötettyä, tämä lapsiasia. Sitten on strateginen suunnittelu. Siellä mietitään, että mitkä lait tai kansalliset ohjelmat on sellaisia, mitä tässä suunnittelussa pitäisi ottaa huomioon. Niin totta kai sieltä löytyy tai pitää löytyä maakuntastrategiasta. Että siellä on mainittu lasten oikeuksien sopimus. Siellä on mainittu tämä LAPE-ohjelma ihan keskeisenä. Siellä toivottavasti mainitaan myös tämä lapsiystävällisen maakunnan ohjeistus, jota UNICEF tällä hetkellä tekee. Sitten on tämä toimintaympäristön kuvaus, joka siellä on. Ja tässä jos mietitään tätä meidän ohjelmakokonaisuutta, niin lapsivaikutusten arviointi ja sitten on nämä lasten hyvinvoinnin indikaattorit. Myös tämä, että mitä siellä maakunnassa on vahvuuksia. Keski-Suomessa
ollaan mietitty lapsiohjelman osalta, että mitä vahvuuksia, osaamista meiltä löytyy maakunnasta. Rahoituspuolen asiat on siellä yhtenä isona kokonaisuutena, ja siellä sinne meidän pitäisi saada tämä lapsibudjetointiasia mukaan. Se voi olla väestöbudjetointi, että siellä on niin kuin kaikki otettu huomioon, että siellä on työikäiset, eläkeikäiset tai ikäihmiset ja sitten on nämä lapset ja nuoret. Sitten kun strategiaa laaditaan, niin sinne nostetaan semmoisia keskeisiä päätavoitteita. Ja meidän LAPE-ohjelmassa ne päätavoitteet on tuossa muutaman laitoin, että lapset saa palveluita lähellä, tehdään yhdessä sivistys, sosiaali, terveys, ennakoidaan asioita ennen kuin ne kriisiytyy. Niin jotenkin tämä ajattelu pitäisi saada sinne myös sisälle. Koska muuten, jos meidän strategia ei sano, että palveluita pitäisi tuoda lähelle lapsia ja perheitä, niin ei ne silloin tule sinne, vaan edelleenkin lähetetään ja lapsi ja nuori menee palvelusta toiseen. Sitten meillä on valtava määrä toimijoita, joiden yhteistyöstä pitää sopia. Eli miten tehdään yhteistyötä kunnan palveluiden kanssa, kuka sitä koordinoi, miten otetaan järjestöt huomioon, minkälaisia sopimuksia heidän kanssaan tehdään, miten tämä kansalaisyhteiskunta, miten yritykset. Ja jotenkin mä haluaisin ajatella, että tässä on myös se voima ja mahdollisuus sellaiseen ihan uuteen kehittämiseen ja semmoiseen niin kuin kokonaisuuksien isoon hahmottamiseen, jos sitä tahtotilaa ja ymmärrystä on ja siihen ehkäisevään työhön ja myös sit siihen, että kustannuksia oikeasti pystytään hillitsemään. Tuossa näkyy Keski-Suomen lapsiystävällinen maakunta. Tämä on meidän ohjelmasta kokonaisuutena sitä, mikä se lapsen ympäristö voi olla kaikkinensa, mutta vähän siihen suuntaan ehkä, että siellä on niin paljon niitä asioita, mitä lapsilla ja perheillä ja nuorilla on, niin me tarvitaan siihen maakuntastrategiaan ihan selkeät linjaukset, että miten näitä asioita yhdessä voidaan hoitaa. Meillä on Keski-Suomessa rakennettu tällaista lapsiohjelmaa. Haukkalan säätiö on tätä tehnyt ja Päivi Fadjukov on tässä ollut päävastuullinen henkilö. Ja tämä on aika pitkä prosessi ollut tämäkin. Eli meillä on ollut tämmöinen Keski-Suomen lapsiasiafoorumi 2016 tammikuussa, jossa tätä asiaa on ensimmäisen kerran käsitelty ja sitten on ollut myös 10. päivä marraskuuta 2016 maakuntahallitus ja maakunnan johto paikalla ja he ovat tämmöisen poliittisen tahtotilan tälle ilmaisseet. Ja sitten meillä on tämä ohjelma laadittuna ja se löytyy tuolta nettiosoitteesta myös. Ja tuossa on joitakin asioita, pääkohtia sieltä ohjelmasta, mitä sinne on sisällytetty. Ja nämäkin tukee kivasti sitä, että mitä sinne maakuntastrategiaankin pitäisi saada. Eli lapsikäsitys löytyy sieltä, lasten oikeuksien sopimukset ja sieltä löytyy myös tämä oikeudenmukainen kestävä yhteiskunta, tämä Earth Charter-sopimus. Sitten siellä on mietitty meidän maakunnan vahvuuksia, on otettu huomioon maakunnan alueen kehittämishankkeita, siellä otetaan huomioon myös erilaiset suunnitteluasiakirjat, meillä on palvelulupausta siellä pohdittu ja me ollaan hankkeena oltu siinä mukana ja määritelty, että ne on lapsen edun mukaiset palvelut. Sitten siellä nostetaan esille nämä indikaattoriasiat, lapsiystävällinen työpaikka, lapsiystävälliset kunnat, tämä yhteistyön koordinointi maakunnan ja kuntien välillä, tutkimus ja koulutus, järjestöasiaa, keskisuomalaiset lapsiteot ja sitten se,
ajatus, että tämä ei ole mikään semmoinen staattinen asiakirja, vaan se elää ja kasvaa ja se täydentyy niin kuin näiden meidän toimijoiden kautta. En malttanut olla tuomatta tähän tilaisuuteen tätä 101 lapsitekoa. Tästä ei ole koskaan aikaisemmin missään yhteydessä vielä kerrotukaan, enkä anna teille sinne linkkiä edelleenkään, kun sitä vielä kehitetään. Mutta näette pienen maistiaisen tuossa. Eli me ollaan keräämässä Haukkalan säätiön kanssa ja meillä on ammattikorkeakouluopiskelijoita muutamia tässä mukana. Tällaisia lapsiystävällisiä tekoja, lapsitekoja, hyviä käytäntöjä, joita halutaan levittää muillekin. Ja tämä keräystyö on nyt käynnissä ja sinne tulee tuollaiseen karttapohjaan ne teot. Ja sitten kun tuolta karttapohjasta klikkaa tai tuolta vihreältä alueelta jotain mielenkiintoista käytäntöä tai tapaa toimia, niin sieltä aukeaa sitten esittely. Tässä nyt esimerkkinä tämmöinen nallepaini. Ja tämä toivottavasti tästä nyt sitten laajenee nopealla vauhdilla, jotta saadaan tästä kertoa sitten enemmän ja julkistaa tämä ihan virallisesti. Saanko heti kysyä? Joo. Kysittekö te näitä aikuisilta vai lapsilta? Sekä että. Joo. Lapset, joo. Itse kertoo, minkä ne kokee. Kyllä. Kyllä, tämä on tämä ajatus, että niitä tulisi lapsilta ja nuorilta. Ja sitten jos ne ei tule lapselta tai nuorelta, että ne tulee aikuiselta, niin sitten myös tavoitteena on, että sitten myös jutellaan vähän lasten kanssa, että mitä mieltä ne on siitä asiasta. Ja voi olla, että jotain kommenttejakin tulee sinne, sit kun käy läpi tarkemmin tuota yksittäistä toimintaa. Jos saa vielä heittää ajatuksen, niin kun Itlahan tekee näitä hyvien käytänteiden, siis tutkittuja hyvin käytänteitä, ajatus on myös, että tutkivat hyviä käytänteitä. Jos tästä löytyisi, niin on teidän mielestä hyviä ajatuksia, niin niitä kannattaa varmaan viedä eteenpäin. Ei ne jäisi vaan tämmöiset, niin kuin sattuu noin 101-vuotias Suomi, niin sitten on kerätty näin. Vaan että ne niin kuin sitten lähtisi leviämään ja kyllä. Joo. Ei, kyllä tämä sitten heti, kun saadaan pikkasen lisää tänne vielä. Mutta Lea haluaa Haukkalan säätiöstä kommentoida. Ole hyvä. Kyllä, juuri näin, että me nyt kootaan tätä vielä, mutta sitten se on aivan vapaasti käyttävissä malleina. Ja toivottavasti synnyttää kirjaa muuallakin Suomessa koota näitä, mutta kun ne tulee aika monenlaisten konkreettisten asioiden kautta, että miten ne lapsiystävälliset teot ovat. Ne voi olla ihan pienessä kyläyhteisössä tai jotenkin ryhmän keskuudessa, ne voi olla kuntien ohjelmissa, ne voi olla tutkimuksen kautta syntyneitä tämmöisiä innovaatioita, sovelluksia, että tämä on nyt jo varsin monipuolista, mitä sinne on tullut, mutta tässä on nyt tavoitteena tämä, että saadaan ne 101 ensin, sitten me ollaan sitä lähellä, niin kuin pannaan. Tämä oli siis Suomi 100 vuoden ohjelmassa ja sitä kautta myöskin tuo Keski-Suomen liitto on siinä. Hyvä. No, sitten meillä on lapsiystävällisiin työpaikkoihin liittyvää toimintaa myös tähän ohjelmaan liittyen. Ja meillä on tämä työ- ja elämäkysely, joka on Työterveyslaitoksen kanssa yhteistyönä. Ja tässä meillä on sisältönä työpajoja ja sitten toivotaan näin, että vielä ehditään tämän ohjelman aikana niin valmennuksiakin käynnistää. Tämä lähti liikkeelle 10 yrityksen kanssa. Nämä on keskisuomalaisia yrityksiä. En nyt luettele niitä, näette ne tuosta. Ja tällä hetkellä meillä on julkisen työnantajan kanssa käynnissä sama kysely. Tässä on mukana Keski-Suomen liitto, Jyväskylän kaupunki, pelastuslaitos, sairaanhoitopiiri, TE-toimisto ja ELY-keskus. Ja näiltä työntekijöiltä sitten kerätään tietoa siitä, että mikä se lapsiystävällisen niin kuin työkäytäntöjen nykytilanne tällä hetkellä on. Ja sitten me pystytään lähteä miettimään, että voisiko sille asialle jotain tehdä. Ja yritysten kanssa on käynnistynyt hirveän kivaa keskustelua, ja heidän kanssaan jatketaan myös tämmöistä niin kuin verkkotyöskentelyä.
Näin, mutta tässä oli nyt vähän sitä niin kuin maakuntastrategiaan liittyvää isoa kuvaa ja sitten oli vähän sitä, mitä me Keski-Suomessa tehdään. Ja vaikka mä siinä hirveän paljon kaikkia hienoja niin kuin asioita toin, että mitä kaikkea siellä pitäisi ottaa huomioon, niin Keski-Suomessa tilanne ei ole ihan niin hyvä, että me pystyttäisiin ja osattaisiin näin jo tehdä, vaan se vaatii valtavaa työtä, että se siellä maakuntastrategiassa oikeasti sitten on. Hyvä, kiitoksia teille. Kiitos, Raija.